Joo, ollaan täällä Helsingissä Orionissa ja just kasteltiin Freddy Kolmonen. Freddy Kruukeri Kolmonen. Antero ei ollut Freddy Kolmosessa. En ollut. Mutta te jätkät olitte, lähditte just ennen lopputaistelua vissiin itselle sieltä. Joo, nähtiin me se, se stop motion luuranko nähtiin vielä siitä. Se on melkein paras suusta. Paras juttu kyllä siinä filmissä. No ei kyllä oo. No mikä ei on sun mielestä Rowdy paras? Mä tiedän, että me ollaan tehty kyllä kokonainen seasoni. Niinku slashereista ja Freddy Kruegilla on kiinteä osa siinä, mutta niinku kerropas Rauli, mikä sun mielestä on paras? Freddy Kolmonen. Freddy Kolmosessa parasta on mun mielestä no ensinnäkin tää Puppet Master -kohtaus. Mun mielestä se on niinku se on hyvä kohtaus ja se on aika gross. Mä aina mun mielestä se on hyvä kohtaus ja ehdottomasti elokuvan paras one-liner on Welcome to Prime Time, bitch. Joka originaalisti kyllä meni, että this is your big break on TV. Kun se sanoo sen saatana, se sanoo sitä ennen. Niin sanoo. Niin. Ja mitä sanoo ennen? Se sanoo sen sama, sen ton lainin, se sanoo sitä ennen. Ja sit se sanoo, welcome to prime time, bitch. Ai se tulee, ai joo, molemmat tulee. Eikö sä ikinä nähnyt tätä elokuvaa? Mutta mun mielestä kyllä parasta, että biisi. We the dream world, yeah. Se on kiva, että sä taas esität tämän biisin. We the dream number, we the dream world, yeah. Maybe tonight will be gone. Se on parasta. 5/5. Hei, huomasitteko muuten tässä elokuvateatterin printissä sen, että nämä leikatut kohtaukset, ne oli eri värisenä? Joo, ja ei ollut tekstityksiä. Joo, eikä kauheasti scratcheja ollut, että huomasit, että ne oli niin ollut säilytyksessä. Kyllä. Onko se kuolla vai se? Kuolla. Saadaanko me kolme tässä tuolla sun kanssa? Yes. Ja tänne sama poseeraus, olkaa hyvä. Tänne, okei. Mahtavuutta. Hei, voitko sanoa vielä nopeasti meidän YouTube-kanavan katsojien terveiset? Joo. Puhutaan sun leffoista seuraava kerran meidän leffa-ohjelmassa. Kanava on Camais, mutta siitä nyt teillä välittää. Leffan nimi on, anteeksi, toi sarjan nimi on Hikiset leffanörtit. Niin Hikiset leffaminutit. Leffanörtit. Hikiset leffanörtit. Okay. Niin, esittele vaikka itsesi ja sano, että muista katsoa Hikiset leffanörtit. Ne puhuu mun leffoista seuraavaksi. Okei. Okay. Ja saapi mennä. Noniin, Reni Hallin tässä, moi, ja muistakaa katsoa Hikisiä leffanörttejä, koska tässä ohjelmassa puhutaan seuraavaksi minun elokuvastani. Mahtavaa. Suuri kiitos. Saisinko tähän vielä Renny, arvon ystävä, nimin kirjoitus? Me ollaan kaikki täällä Hikisiä leffanörttejä. Kiitoksia. Erittäin paljon. Moi. Kiitos. Mulla on muutama tässä näin, mutta Mä mennä tuossa sisään. Tervetuloa Orioniin, Cinema Orioniin, joka on teidän iki-ihana voittoa tavoittelematon korttelihinonne. Ja tää tosiaan pyöritetään nykyään yhdistyspohjaisesti ja nois tulemalla tänne, että kannatatte toimintaa ja pidätte Orionin edelleen elokuvateatterin käytössä, että teillähän tuu mikään kuntosali tai joku muu tällainen. Vittun, meillä on ihan uskomaton ilo ja kunnia tänään saada tänne semmoinen kunniavieras, josta me ei voitu edes unelmoida. Ohjaaja Renny Harlin on täällä kertomassa meille Nightmare on Elm Street 4 elokuvan tekemisestä. Ja Renny tulee haastattelemaan Lauri Lehtinen. Annetaan isot käsin. Siinä oli aika pitkä aplodi, mutta kiitos tosi paljon. Ja kiitos siitä, että olette tullut tänne. Kuitenkin tämä elokuvahan on yli 30 vuotta vanha ja te olette varmaan sen nähnyt
DVD:llä ja videolla tai telkkarissa tai missä olettekin. Mutta en tiedä, oletteko kaikki nähnyt sitä koskaan oikealla valkokankaalla. Siinähän se on. Ei tietysti, niin, on yksi katsoja täällä. Käsi ylös, kukaan nähnyt valkokankaalla aikaisemmin. No niin, meillä on paljon, jolla on vielä aukkoja sivistyksessä, että nyt vaikka. Mä oon tunnetusti kova poika puhumaan, niin mä yritän pitää tämän lyhyenä puheenvuoroni, koska mä tiedän, että tässä tulee kohta kello aika paljon kaikille ja näin poispäin. Mutta tosiaan niin on mahtavaa, että olette tänne tullut ja oli kiva tuossa nähdä teitä ja kirjoittaa vähän immaneita ja ottaa selfiejä ja muuta. Niin sehän on ilo ja kunnia, että mä saan siinä asemassa olla, että mulla on kuitenkin tämmöinen elokuvateatterin kokoinen ystävällä olemme täällä Suomessa. Tervetuloa myös puolesta. Olen Lauri Lehtinen, paitsi elokuva hullu, niin Suomen Kuvalehden tuottaja. Ja viimeksi kun me nähtiin, niin tehtiin semmoista Suomen Kuvalehden 100-vuotis itsenäisyysnumeroa, niin se oli valkoinen limusiini, johon sinulta semmoisen vähän lavastettuun kuvan oli kutsuttu puhumaan johonkin vanhaan Nobiran tai vanhaan Nokian puhelimeen. Ja siinä tuli puheeksi Elm Street 4:een liittyy kanssa valkoinen limusiini Suomessa, tai mä en tiedä löytyykö, mutta muistatko tämän anekdootin, joka silloin tuli esiin? No, muistan limusiini, mutta anekdoottia en muista. Mitä anekdootti oli se, että sä halusit, että sua odottaa valkoinen limusiini seutulassa, kun palasit Suomeen tai palasit tämän elokuvan ensi-iltaan. Sitä ei ensin meinannut löytyä ja vastaus kuulemma oli, että se on teidän ongelmanne. Toivottavasti. Niin, tuliko se sitten Ruotsista vai mistä? Pääasia, että tuli. No, mun pitää nyt nopeasti tähän selvittää tätä asiaa, että miksi mä olin niin hullu. Mä lähdin silloin aikoinaan niin 80-luvun puolivälissä niin tuonne maailmalle elokuvahaaveitani seuraamaan. Ja se alku oli aika kivinen, mutta mä en tiedä, onko Markus nyt täällä mun tuottaja, ystäväni. Markus on jossain lonkerolla, niin kuitenkin niin me lähdettiin yhdessä tuonne Hollywoodiin, ja tietysti kyllä teistä monet on varmaan näistä surullisen kuuluisista jutuista niin lukenutkin lehdistä, mutta mentiin sinne ja siinä meni omat rahat ja perheen rahat ja luottokortit ja kaikki mahdollinen, mitä ikinä oli saatu koottua yhteen, mutta saatiin kuitenkin elokuva tehtyä, joka oli se mun jäätävä polte silloin 80-luvun puolivälissä, joka sitten kiellettiin Suomessa poliittisista syistä tietenkin. Ja sitten tosiaan rahat oli mennyt. Mä sain sitten toisen elokuvan tehtäväksi, jonka nimi oli Prison, joka myöskin tavallaan niin kuin epäonnistui sillä lailla, että se tuskin sai edes teatterilevitystä Amerikassa ja näin poispäin. Sitä ei kyllä moni ihminen nähnyt. Mutta siitä on tullut tavallaan vähän semmoinen kulttielokuva myöhemmin, että sillä on löytynyt niin kuin ystäviä myöhemmin. Mutta tämä mun pointti on se, että siinä vaiheessa vielä, niin kun tosiaan kaikki rahat oli mennyt ja tuhlattu, niin mä asuin autotallissa Hollywoodissa. Siitä oli glamouri aika kaukana. Että yhden tutun autotallissa sen BMW:n vieressä mä nukuin. Ja mulla ei ollut edes rahaa niin, että mä olisin pystynyt käymään elokuvissa. Se oli kuitenkin mun suurin intohimo. Ja lehdetkin piti mennä lukemaan paikalliseen R-kioskiin, niin menin ja luin lehdet siellä, mutta ei ollut varaa ostaa niitä lehtiä. Ja 48 senttiä oli mun ruokabudjetti, päivittäinen ruokabudjetti, joka on varmaan suunnilleen 30 senttiä tai mitä. Onko senttejä nykyään Suomessa? Joo. Okei, palkoinen limosiini. Se oli se mun alku oli niin karikkoinen ja kova siellä, että mulla ei tosiaan ollut penniäkään rahaa ja mulle naureskeltiin Suomessa, että kyllä se kohta tulee sieltä maitojunalla takaisin, että suomipoika lähti henkselit paukkuen sinne mukaan elokuvan tekoa ja siitä jäi nyt suomalaiset mitä elokuvia voi tehdä. Ja sitten mä sain tämän ihmeiden kautta, sain tämän Nightmare on Elm Street -elokuvan. Jos oletetaan, että ihmettä ei olisi tapahtunut, että sä et olisi päässyt tekemään tätä, mitä sä olisit tehnyt, miten paljon sä harkitsit palaamista kokin tai jotain muuta? Jos rehellisiä ollaan, niin mä sanoin silloin mun tutuille, että mä mieluummin kuolen täällä, kun myönnän tappioni. Sitten mun täytyy kiittää sen aikaisia tämmöisiä elokuva-ihmisiä ja muita, jotka oli niitä isompia naurajia, koska ne teki mulle sen palveluksen, että mä koen, että se on täysin, siis mä en voi näyttää kasvojani tässä maassa, jos en mä sitä mun unelmaa toteuta. Ja sen takia niin mä kävin siellä niin kuin
tosi, tosi kovan koulun läpi. Ja sitten kun mä sain tämän Elm Streetin, anteeksi, mä puhun niin paljon, mutta mä oon tämmöinen puhe, niin sain tehtäväkseni ja mä olin aivan niin kuin lirissä. Mä en tiennyt, miten Hollywoodissa tehdään elokuvia, kuinka ne isot kuvausryhmät on, kaikki tämmöisiä erilaisia titteleitä ihmisillä, mä en edes tiennyt, mitä ne tekee. Ja mun piti vaan teeskennellä, koska mä oon nyt tänne ohjaaja, niin mä tiedän kaiken. Ja joka päivä mä olin aivan niin kuin peloissa, niin menin sinne kuvauspaikalle. Varmaan tänään ne tajuu, että mä oon joku suomipoika ja ne varmaan erottaa mut tänään. Joka päivä mä olin aivan hermona. Ja siinä on vielä semmoinen nopea juttu, että siinä sattui semmoinen onnenpotkaus, että just kun siinä vaiheessa mä sain sen duunin, niin alkoi Amerikassa käsikirjoittajan lakko. Eli kukaan käsikirjoittaja ei voinut tehdä mitään kirjoitustöitä, ja meillä ei ollut siinä vaiheessa vielä käsikirjoitusta tässä elokuvassa. Niin mä olin ohjaamassa elokuvaa, jossa ei ollut käsikirjoitusta, mutta se onnenpotku oli se, että kun mulla on tämmöinen aika vilkas mielikuvitus ollut aina, ja mä oon itse näin painajaisia melkein varmaan joka yö, niin mä sitten päätin, että mä keksin nämä painajaiset mun omista painajaisista. Ja sitten kun ei ollut käsikirjoittaa, niin mä piirsin ne kuviksi, ne mun painajaiset, ja vein elokuvan tuottajalle, jonka nimi on Bob Shea, joka myöhemmin voitti Oscarin Taru Sormusten leffan tuottamisesta. Niin mä annoin sille ison tukun mun piirustuksia niin sarjakuvina. Sanoin, että tässä on nämä painajaiset, että nythän me ei tarvitse muuta kuin keksiä sinne vähän näiden painajaisten väliin vähän täytettä. Ja sitten kun ei ollut käsikirjoittaa, niin me istuttiin aamulla, mä pyysin aina näyttelijöitä, että voitte sitten tulla vaikka siinä puoli tuntia ennen kuin aletaan kuvata, niin keksitään, mitä sanotte sitten siis kohtauksessa. Ja sitten me istuttiin siihen aamiaiselle yhdessä, että okei, no se voit sanoa tolleen noin, ja sitten toi sanoo noin, ja sitten tämä sanoo näin. Ja sitten keksittiin ne repliikit, sitten seuraava juttu taas lounalla, kun oli lounastauko, niin sitten istuttiin taas lounalla ja mietittiin, että mitäs niille nyt tapahtuisi. Me tiedetään se, mikä se painajainen tulee olemaan, mutta mitä siinä välissä sitten tapahtuu. Se on aika ammattilainen tapa tehdä elokuvaa, mutta näin tämä oli pakko tehdä. Ja siinä sitten sattui semmoinen onnenpotkaus, että se jotenkin onnistui, että se että me tehtiin sitä niin tämmöiseltä niin kuin improvisaatio-kannalta. Ja myöskin koska varmaan kaikki tunnette tämän sarjan aika hyvin, ja ensimmäiset sarjan elokuvat oli aika semmoisia vakavia ja yritti olla niin kuin vakavasti pelottavia. Ja mun teoria oli taas se, että nyt kun tehdään neljättä kertaa tätä, niin ei tätä voi enää tehdä niin kuin silleen samalla tavalla, että ne niin kuin keskennetään, että toi Freddy on pelottava ja nämä nuoret on pulassa, vaan tähän täytyy ottaa vähän semmoinen erilainen näkökulma ja vähän enemmän niin kuin komiikkaa ja näin poispäin, joka oli silloin vielä niin kuin kauhuelokuvissa aika uusi idea. Ja niin me se työstettiin, ja tosiaan niin tämä Oscar-voittanut tuottaja, niin sekin oli niin hermona, koska se pelkäsi niin paljon, että mun lähestymistapa oli väärä, että ei tavallaan kauhuun voi sekoittaa huumoria, että niin kuin menee ihan pieleen. Mutta näin me kuitenkin tehtiin tämä elokuva, ja sitten kun se tuli ensi iltaan, niin mä oon kyllä monta kertaa nähnyt, että niin kuin neljäs osa tämmöisessä kauhusarjassa saa lehdistöltä hyvät arvostelut. Et mä menisin pyörtyä perjantai-aamuna sitten, että käytetään Babesten, olin taas siellä paikallisessa R-kioskissa, kun se on varaa, että lehtiä ottaa kotiin, mutta mä olin siellä lukenut. Varmaan ihmettelee, että se on se Hollywoodin elokuvaohjaaja lukee lehtiä kaupassa. Joo, niin kun mä katsoin niitä arvosteluita, mä olin, että herranjestas, että tämähän jengi ottaa ihan vakavasti tämän elokuvan. Ja niin kuin hyvältä vaan vakavasti. Ja sitten siinä viikonloppuna, tai siinä iltana, niin kävelin Hollywoodissa niin yhden tämmöisen elokuvateatterin ohi ja katsoin, että mitä tuolla jonotetaan, että saako sinulla jotain ilmaisia muoviämpäreitä tai jotain. Siellä oli niin kuin satoja ihmisiä jonossa, varmaan kuin 800 ihmistä niin kuin sit korttelin ympäri. Ja sitten mä tajusin siellä, että täällähän pyörii mun leffa. Ja nämä kaikki ihmiset haluaa nähdä sen. Ja sitten mun viimeinen anekdootti, anteeksi mä puhun. Viimeinen anekdootti oli tosiaan, että silloin mä olin itse asiassa, olin mä saanut pikkusen rahaa siinä vaiheessa, koska mä olin muuttanut siellä autotallissa ja mä asuin nyt semmoisessa motellissa, jossa oli 25 taalaa yö. Ja siellä oli se, niin kuin aina tuli poliiseja sinne ja sieltä raahattiin aina jotain huumeiden käyttäjiä tai semmoisia vähän pukeisia naisia sieltä aina johonkin mustaan maijaan ja aivan uskomaton paikka. Niin mä asuin siellä ja maanantai-aamuna soi puhelin. Ja yleensä ainut ihminen, joka mulle soitti ikinä puhelimella, oli sen motellin manageri, joka kysyi, että miksi et ole taaskaan maksanut sun laskuta.
Ja tota, siellä oli se manageri puhelimessa ja mä olin, että voi vitsi, onko mä nyt unohtanut taas maksaa tuon puhelinlaskun tai jotain muuta. Niin sanoi, että ja nyt täällä on tulle puhelu. Mä sanoin, että kuka se mulle soittaa? Sanoin, no se on joku semmoinen Steven Spielberg. Mä olin, että onko tää nyt joku niin kuin jippo, joke juttu. Ja sitten sit laittoi Twitterin sinne puhelimeen Universalin studioilta ja sanoi, että this is Mr. Harlin. Mä sanoin, että who's joking with me? Yes, this is Mr. Harlin, I have Mr. Steven Spielberg for you. Ja sitten mä tajusin, että se on oikeasti Steven Spielberg. Eka niin kuin Hollywood-ihminen suunnilleen, mitä mä oon koskaan tavannut edes. Ja se sanoi, hey Randy, it's Steve, I saw your movie over the weekend, I loved it. Come and meet with me, I want to make a movie with you. Ja sillä hetkellä mä tajusin, että mun koko entinen elämä oli pyyhkiytynyt pois ja mun uusi elämä on sillä hetkellä. Ja sen takia, niin kun mä tulin sitten Suomeen, niin jota mä sanoin, että nyt ei tulla maitojunalla, siellä on oltava valkoinen limusiini. Tämä menee tavallaan päinvastoin kuin tyypillinen profiili, että joku ohjaaja tulee Euroopasta ja vaikka Aasiasta Hollywoodia ja pärjää yleensä, niin heillä on niin kuin aika vankka tuotanto siellä kotimaassa. Sulla oli tosiaan toi Jäätävä polte ja sitten Prison, jotka varmaan hän pätevinä leffoina otti tietyt piirit vastaan, mutta se pärjäsi Hollywoodissa paremmin kuin Suomessa, vaikka sielläkin vaikeampi on. Ja sitten tällä hetkellä, mikä on rohkea temppu, että sä oot mennyt Kiinaan taas uuteen kulttuun. Vielä isompi oikeus. Onko se näin, että niinku tämmöiseen vieraaseen ympäristöön meneminen jotenkin niinku saa tekemään jotain sellaista, mitä tutuspiirissä ei ehkä niinku itse asiassa sirki? Joo, ja senhän varmaan kaikki tietää elokuvateollisuudesta, niinku, että nyt tehdään paljon enemmän erilaisia TV-sarjoja, on Netflixia ja on Amazonia ja on iTunesia ja kaikki tällaisia, niinku, että suuri osa elokuva, joka ennen ohjasi tämmöisiä teatterielokuvia niin Hollywoodissa, niin on nyt työskentelee teatterissa. Ja mä kuitenkin niin mä halusin tehdä nimenomaan elokuvaa, joka nähdään isolla kansalla hyvän saunin kanssa ja näin poispäin. Niin mä tajusin siinä vaiheessa, kun 5 vuotta sitten, niin mä menin Kiinaan tekemään Jackie Chanin kanssa elokuvaa. Ja sitten mä näin, miten ne valtavat ne markkinat on siellä Kiinassa. Et sanotaan esimerkkinä, että mä en tiedä kuinka monta elokuvateatteria on Suomessa, mutta ehkä muutama sata. Ja Amerikassa on 6000 elokuvateatteria ja Kiinassa on 60 000 elokuvateatteria. Siellä rakennetaan joka päivä 7 uutta elokuvateatteria. Joka päivä. Niin se on niin valtava se kasvu. Niin, ja mua varmaan auttoi se, tai oli sellainen avaintekijä, että kun mä oon suomalainen. Että amerikkalaisen mun mielestä ei ole aina niin helppoa tuo Kiinassa, koska ne odottaa, että koko maailman tapa niin kuin on kuin Amerikka. Mutta mulla taas tämmöisenä niin kuin eurooppalaisena ja suomalaisena tyyppinä, niin mä luulen, että mulla on vähän erilainen asenne, joka on semmoinen, että maassa maan tavalla. Ja siinä mennään vähän niin kuin nöyrempänä, eikä niin kuin, että hei, mä oon Amerikasta, nyt tehdään mun jutut niin kuin sen mallin mukaan. Niin sen takia mä uskon, että mä oon sopeutunut sinne tosi hyvin. Ja mä oon nyt 5 vuotta asunut Kiinassa ja siellä on hauskaa. Siellä saa tehdä elokuvia. Se on mulle tärkeää. Jos Elm Street-sarjaa vielä miettii, luuletko, että tuossa yksi asia, joka auttoi sinua, on se, että tuolla sarjalla on koko ajan ollut sellainen pieni pohjoismainen yhteys, tai muutamiinkin, mä en niin tunne, mutta tätä Bob Shea, tuottajan vaimo Ruotsista. Joo. Ja sitten näitä leffoja on tuottanut Smart Egg-niminen, varmaan osittain ruotsalainen firma, tai ne on ainakin tuottaneet Lasse Åbergin turistikomedioita, eli niin täytyy olla hyvin ruotsalaisen ystävä. Kyllä, kyllä. Niin, osaatko sanoa, että oliko tämä ollut teillä niin vaikutus, mitä mä luulen? Joo, tässä on niin paljon näitä tarinoita, mutta se, että mä sain sen tehtäväksi elokuvan, niin se oli täydellinen ihme. Siis siellä olisi ollut 1000 pätevämpää ohjaajaa valmiina tekemään sen. Mutta siihen ehkä vaikutti just se, että tämä Bob Shea, tämän studion omistajan ja tuottajan vaimo, niin kuin sanoit, niin oli ruotsalainen. Ja sitten mä huonolla niin kuin kouluruotsilla siinä rupesin vähän juttelemaan ruotsiksi sille tuottajalle. Se oli ihan niin wow. Ja tykkär filmen. Ja jotenkin se sitten ehkä koki, että minussa on jotain sellaista luotettavaa, kun olen tämmöinen pohjoismaalainen. Että kyllä se varmaan mua auttoi. Mutta tosiaan mä kävin 6 kertaa siitä silloin, nyt nopeasti vielä, että siis
Hollywoodissahan sä et voi tehdä mitään, jos ei sulla ole agenttia. Yleensä ihmisillä on agentti, lakimies ja manageri, jotka hoitaa sun asioita ja järjestää tapaamisia ja kaikkea tällaista. Mutta ensinnäkin mä en tiennyt, että semmoiset tarvitaan, kun mä menin sinne. Ja sitten toiseksi, sit kun mä tajusin, että semmoinen pitäisi olla, niin mä en saanut mistään sellaista. Kun mä menin näihin eri agenttitoimistoon, niin oli ihan, että forget about it. Niin mulla ei ollut ketään tämmöistä asianhoitajaa. Niin mä menin sinne, kun mä jostain luin, että nyt tehdään neljättä osaa tähän elokuvasarjaan, niin mä otin selvää, että missä se on se studio, niiden toimisto, ja mä menin vaan sinne suoraan siihen sen receptionityypin luokse. Mä sanoin, että mä haluaisin tavata tämän tuottajan Bob Shane, mä olen tänne tulossa puhumaan tästä Nightmare Elm Street 4. Ja sitten, do you have a... Ne katsoi niitä listoja, do you have an appointment? What's your name? Like, no appointment, I just come now. Sitten jotenkin mä pääsin niiden ohi vaan toimiston henkilöstön läpi ja löysin sen oven, missä luki Bob Shea. Ja mä menin vaan suoraan sen toimistoon. Mä olin, että hello, I'm Renny Harlan from Finland. I want to do the fourth part. Ja se oli niin eka kertaa suunnilleen niin heitti mun suoraan ulos. Ja se kuului, että security. Ja sitten joskus muutaman päivän myöhemmin mä menin sen vaan uudestaan. Ei taaskaan mitään järjestettyä tapaamista. Mä menin, että hey, is Bob Shea here? Ja sinne jäsen, mä istuin sen huoneeseen ja sanoin, että I really want to make this movie. You have to let me make this movie. Ja sitten se kysyi, että no, mitä sä oot tehnyt aikaisemmin? Mä sanoin, että tässä on tämmöinen videokasetti, Prisoner. Ja sitten on tämä jäätävä polte. Että mene kotiin ja katso ne ja sitten soittele mulle. Ja sitten itse asiassa, mä olin kai kolme kertaa ollut siellä, joka kerta mut heitettiin ulos, niin sitten alkoi tämä käsikirjoittajan lakko. Ja mä ajattelin, että voi vitsi, tässä voisi olla mun avain. Ja silloin mä rupesin piirtämään niitä storyboardeiksi, niitä mun unia. Ja mä tiesin, että niillä ei ollut vielä käsikirjoitusta. Sen verran mä olin saanut selville. Sitten mä menin sen ison pingan kanssa joku neljäs tai viides kerta, kun mä menin sinne. Että ennen kuin sä heidät mut ulos, niin tässä on nämä painajaiset tähän elokuvaan, että siitä niin kuin alkaa tätä säveltämään. Ja sitten se tykkäsi niin paljon niistä piirroksista, että sen kautta se sitten ajatteli, että no, että jos tuo kaveri osaa piirtää noin hyvin, niin voihan se sitten elokuvan osalta. Tässä leffassa on semmoinen massiivinen niin nuorekas räiskyvyys sekä kuvastossa ja dialogissa. Elokuva on nyt vanhempi kuin se päähenkilö, mutta se on niin ikuisesti nuoria. Ja tosiaankin oli menestys, mutta tuo menestyksen hinta on ehkä ollut sit se, että sulle on tarjottu jatkossa lähinnä niin jännitystoiminta. Projekteja, A-ryhmän projekteja, mutta psykologisia draamoja tai tällaisia, että on niin tehnyt, joilla ehkä sitten poliittaisi palkintoja ja muita. Mitä sä siitä ajattelet? Joo, siis onhan se totta, että sitä lokeroituu helposti sillä lailla, että jos sä... Toisaalta täytyy olla hirveän onnellinen siitä, että voidaan ainakin lokeroitua johonkin lokeroon, mutta se, että jos sä teet toimintaelokuvaa tuolla maailmalla, niin sit sut koetaan toimintaelokuvan tekijästä, jos sä teet komediaa tai jos sä teet jotain rakkausdraamaa. Niin onhan se mun salainen haave ollut aina. Mun salainen haave ollut. How do we get out of here? Kot rupee, ihmiset rupee lähtee. Sitä on enää kolme henkeä, nekin on mun unessa. Ja leffa kattomatta. Mutta mitä mä olin sanomassa? Ajatuksen juoksu katkesi. Se oli varmaan tosiaan niin siitä vaan lokeroitumisesta, että sitä silloin, että sanotaan, että niin kuin nyt vaikka ravintolassa, jos ravintola on pizzaravintola, niin sieltä saa pizzaa. Ja mä oon niin kuin ollut tämmöinen toiminnan ja kaupuntekijä, mutta salainen unelma on ollut aina se, että mä joku päivä saisin tehdä jotain, joka on niin kuin enemmän tämmöinen draama niin kuin elämää lähellä oleva. Siis oikeasti rakkauselokuva olisi mun ihan lempijuttu tehdä, että katsotaan. Sanotaan näin, että jos en ole tehnyt rakkauselokuvaa 10 vuoden kuluttua, kun taas nähdään täällä, niin sitten voitte sanoa, että olet epäonnistunut. Sovitaan nyt täällä. Tämä on neljäs osa sarjasta, niin otetaan neljä yleistä kysymystä. Kuka haluaa ensimmäinen? Neljäsi. Mikä oli loppujen lopuksi hänen osuutensa tuossa käsikirjoittamassa, että missä vaiheessa hän tuli mukaan? Hän oli varmaan puoli vuotta aikaisemmin, oli tehnyt niin kuin version, mutta
tätä mä en ole kyllä julkisesti sanonut missään, mutta mä voisin sanoa, että sanaakaan hänen käsikirjoituksista ei ole tässä lopullisessa hommassa. Mä olin tehnyt niin kuin sellaisen aikaisemman version, mutta se ei niin kuin ollut tuottajien mieleen. Ylhäällä! Nyt on hirveästi puhetta noissa Netflix-leffoissa ja että ansaitseeko ne Oscareita, mitä mieltä saa siitä, että kun ne ei tarkoitettu niin kuin leffateattereihin. No toi on kyllä monimutkainen kysymys, että kyllähän se, siis niiden taso moninkin on aivan niin kuin huipputaso, mutta toisaalta eihän aikaisemminkaan niin kuin TV-ohjelmille annettu Oscareita, niille annetaan jotain emmejä ja sitten elokuville Oscareita, että toi on. Ja sitten jos tehdään tämmöinen tavallaan niin kuin jeppo, että se elokuva pannaan vaikka päiväksi elokuvateatteri, että sitten saa sen maineen, että se on tämmöinen elokuvateatteri elokuva. Ne ei mun mielestä mitenkään ole huonompia, usein ne on parempia kuin mitä me nähdään elokuvateattereissa. Mutta jos ihan kirjaimellisesti sitä asiaa katsotaan, niin mun mielestä Oscarit on elokuvateatteri elokuville. Siitä toistumista. Yes, eli liittyen tähän elokuvateatteri näkemäkkeen kuuluttamiseen neloseen, niin jäikö tästä lopullisesta versiosta tai valmista materiaalia leikkauskoneella ja muistatko mitä jäi, jos jäi, niin onko mahdollista ehkä nähdä joskus tämän direktiosta kahden? Kyllähän aina jää jotain suurempia tai pienempiä osia, niin siinä leikkausvaiheessa yleensä yritetään aina tiivistää tarinaa ja niin poispäin. Mutta mulla ei ole mitään sellaista selkeää muistikuvaa, että siinä oli se yksi kohtaus, mitä me ei laitettu siihen mukaan. Ja ne materiaalit olisi varmaan hävinnyt johonkin, että sitä niin kuin Magical Director's Cutia ei ehkä kyllä ikinä niitä. Viimeinen kysymys on. Täällä ylhäällä. Ylhäällä. Mä tiedän, että tämä on mulle henkilökohtaisesti arka aihe, mutta onko... No more questions. Onko Mannerheim-elokuva vielä mahdollista joskus tapetilla? Voit sä ottaa ton kukon myös mun rinnassa mun on parempi olla sanomatta mitään tästä asiasta, kun siitä tulee heti tulee lehtiin sanomaan sitten heitä tai juuta tai mitä. Mutta sanotaan, että se oli mun isoimpia unelmia mun uralla. Yli 10 vuotta mä tein sitä niin aika aktiivisesti ja pari kertaa melkein päästiin kuvaamaan, mutta niin kuin nyt. Monilla joukkoja tapahtuu yleensä, niin rahoitusvaikeudet vaikuttaa siihen, että aina ei ne unelmat toteudu, mutta se on kyllä mulle todella arka paikka, että se on ollut mun yksi kovimpia paikkoja mun elämässä silloin, kun me oli silloin jo kuvausryhmä olemassa ja me oltiin tuolla Sibaherzenin osalta kuvauksista piti tehdä Unkarissa ja sitten mun piti kävellä siihen kuvausryhmän eteen ja sanoa, että ja näyttelijöiden eteen sanoin, että mulla on vähän huonoja uutisia, että ikävä kyllä niin tämä elokuva ei tapahdukaan. Ja kaikki oli sinne tullut kuvausryhmät, näyttelijät oli niin kuin valmistautuneet, että ihan siinä lähipäivänä ruvetaisiin kuvaa. Niin se oli kyllä sellainen, että sitä en olisi halunnut koskaan kokea sitä tunnetta. Koska kuitenkin elokuvaa kun tehdään, niin sekä ryhmän jäsenet että näyttelijät on niin kuin henkeä vereä siinä mukana. Ja siihen panostetaan niin paljon semmoista niin kuin henkistä pääomaa ja tahtoa ja inspiraatiota ja muuta, niin se on melkein kuin olisi joku kuollut, kun joutuu sanomaan niin. Niin nimenomaan. Joo, tämä meni ihan hyttö kuulensa. Onko sinua piiristävä kysymys? Minulla on tosi piiristävä. Mä en ole ihan varma, että oliko se pizzakohtaus tässä nelosessa, mutta oli tai ei. Niin onko sinulle pikaruokapainoja, niin haluaisit jakaa meidän? Ei, mutta muun muassa se on nelosessa tämä pizzakohtaus ja se on täysin mun päässä tullut. Mä vielä muistan, kun mä olin siellä Bob Sayn toimistossa, mä sanoin, että mulla on tämmöinen, nyt mä oon piirtänyt tämän yhden jutun taas tähän, että mulla on semmoinen idea, että Freddy syö pizzaa ja siinä pizzassa ne lihapullat on niiden lapsien naamoja. Se on niin explain that again. Ja se oli ihan mun sairaassa mielikuvissa syntynyt juttu. Mutta se
Se onnistui tosi hyvin se kohtaus. Siitä on paljon tullut vuosien mittaan niin palautetta. Ja muistan vielä nyt, miten se tehtiin. Siinä oli yksi semmoinen normaalikokoinen pizza, jossa oli semmoinen leikkinaamoja. Ja sitten oli semmoinen jättiläispizza, missä oli oikeasti niin kuin täyttynyt. Pizza oli niin kuin yhteenkin tosi ja se nähdään tänään ensimmäistä kertaa Suomesta teatterissa leikkaamattomana. Antti Suoni on pistänyt poikalle ja aikoinaan tehnyt sensuurin poistot tuonne pari